Tervepä taas. Sehän on maanantai ja uusi viikko edessä. Ajattelin tekaista videon, kun sattui tuossa perjantaina semmoinen, miten se nyt sanoisi, kohtuu mielenkiintoinen juttu. Elikkä menin perjantaina käymään yhden kaverin luona pitkästä aikaa ja ensin siinä kaverin luona istuskeltiin ja poristiin kaikkea ja näin, niin kaveri sitten sanoi, että mennäänpä käymään tuossa hänen naapurissa, että katsotaan, että kuka sinne oikein tuli ja näin, niin mentiin kaverin kanssa siihen, niin siellähän semmonen heppu oli pihalla ja näin, niin siinä sitten minä en häntä ollut koskaan ennen nähnyt eikä hän minua ja näin, esiteltiin siinä toisemme ja tälle, niin siinä hyvin pian paljastui sitten semmonen, että hän katselee näitä minun videoita sitten ja tällai. Ja eihän siinä mitään. Hän oli nyt ensimmäinen semmonen niinku fani, jonka minä tapasin ihan sattumalta, että ihan mukava. Mukava oli tavata hänet ja tälleen hän sanoi olevansa oikein tosi fani, että tykkää katsella minun videoita ja näin. Ja siinä sehän on mukava kuulla semmoista ja pientä kritiikkiäkin hän sieltä tuli, ei siinä mitään ja näin, mutta siinähän paljastui myöskin semmoinen asia sitten, että hän on joskus aikanaan tuonne kommentteihin laittanut vähän asiatonta kommenttia sitten ja niinhän siinä on sitten käynyt, että banaanihan se on viuhahtanut hänen nimimerkille sitten ja hän ei suostunut siinä sitä nimimerkkiänsä paljastamaan, mutta sanoi, että hän on joskus tosiaan laittanut asiatonta kommenttia ja tämmöstä ja sanoo, että hän on jälkikäteen siitä jo ollut ennen kuin minua koskaan tavannutkaan, niin ollut pahollaan. Ja siinä tuli puheeksi se sitten, että miksi sitä ihminen kirjoittaa asiatonta kommenttia ja tämmöistä. Ja siitä puhuttiin myös, että johtuuko se sitten, ja paljolti johtuukin siitä, että kuinka helppoa tänä päivänä on laittaa kommenttia netissä, kun sen pystyy tekemään nimettömänä ja ilman omia kasvoja. Kasvoja ja näin. Hän senkin myönsi, että hän on humalapäissään kirjoitellut niitä kommentteja minunkin kanavalle silloin aikanaan. Aikanaan ja näin. Ja oli kyllä hyvinkin pahollaan. Pahollaan niistä ja sanotaanko näin, että hän oikein jollain lailla niin kuin kieri siinä omassa olossaan ja sanoo sitä, että kuinka tyhmä ihminen voi tosiaan olla, että kirjoittaa sitten, että kun niitä nyt ei oikein sitten poiskaan saa sieltä. Hän ei tosiaan siinä sitä omaa nimimerkkiänsä suostunut paljastamaan. Ja minä hänelle koitin sanoa, että no sanohan vaan se nimimerkki, että minä voin kohan kotiin meen, niin vaikka katsoa, että onko sinun nimimerkki saanut pannia ja näin. Niin sitähän ei tiedä, vaikka se sieltä vapautuskin sitten. Koska hän sanoo, että hän on saanut minusta ihan erilaisen kuvan näiden videoiden perusteella ja tälleen, että meillä kyllä jutut synkkas siinä, että monta tuntia siinä oltiin ja poristiin kaikenlaista ja näin, mutta niin ehkä siitä vois vähän enemmän vielä tähän puhua siitä tosiaan, että miksi ihmisen pitää laittaa netissä ihan tuntemattomille ihmisille niin asiatonta kommenttia ja minä olin siinäkin tilanteessa ja olen sitä mieltä, että se johtuu siitä, että se on niin helppoa nimettömästi tehdä anonyymisti tai nimimerkin takaa, että ehkä pitäisi aina miettiä se, että siellä kuitenkin toisellakin puolella on, olkoon nyt vaikka videokommentti tai johonkin
kirjoitukseen kommentti, niin siellä on kuitenkin aina ihminen siellä toisella puolella. Ja niin kuin tämmöisen videonkin perusteella, niin ei voi tietää yhtään, että minkälainen ihminen on niin kuin live-tilanteessa ja normaalisti. Että minä koitin sitäkin sanoa hänelle, että minustakin ehkä saa väärän kuvan siinä, että minä en näillä videoilla sille näy. Ja äänen perusteella jo, jos vaan yrittää hahmottaa kuvaa tai minkä luontone on tai mielialaa tai kaikkea tämmöistä, kun hän sanoo, että minusta saa semmoisen negatiivisen mielikuvan. Ja minä olen jotenkin negatiivissävytteinen aina heti alakunsa, kun teen noita testejä ja tämmöisiä. Mä koitin sanoa, että no en minä sen negatiivisempi ole, enkä mitenkään ennakkonegatiivinen ainakaan ole. Että minä noissa testivideoissa sanon oman mielipiteeni, mitä mieltä minä mistäkin olen, ja näin en minä rupea kaunistelemaan niitä. Jos minä jostakin tuotteesta tykkään, niin kyllä minä sen sanoo, että tämä on 1/5, tai tämä on ihan paskaa, tai tällä lailla. Että näin. Mutta vielä tuohon kommentointiin ja tuohon sen verran, että kyllä täytyy nyt sanoa, että on sitä itsekin joskus tullut netissä joissakin tilanteissa niin laitettua jollain lailla asiatontakin kommenttia semmoisissa paikoissa nimenomaan, missä se on ollut niin sanotusti nimettömästi mahdollista, että jos ajatellaan esimerkiksi niin kuin Facebookia ja Facebookin ryhmiä, mitä on siellä, niin kyllä tulee mietittyä, jos johonkin keskusteluun haluaa ottaa osaa, niin kyllä mulla ainakin tulee mietittyä sitä, että mitä minä oikein siihen kirjoitan ja miten minä kirjoitan, koska siinä kuitenkin on sitten kommentti edessä on minun nimi ja kuvaakin, että sitä ei omalla nimellään ja omalla naamallaan, niin ei sitä nyt ihan kaikkea viti kirjoittaa. Mutta sanotaanko näin, että ne on kyllä hyvin harvoja ne tilanteet, missä minä olen jotain asiatonta sitten nimimerkin takaa laittanut. Ja näin niin kuin YouTubessakin, niin mitä minä kommentoin videoita ja tälleen, niin tällä oman kanavani nimellä ja vaikka omallakin nimelläni, niin täytyy sanoa, että kyllä mulla tulee niitäkin mietitty, että vaikka tämäkin on vain nimimerkki ja näin, mutta minutkin pystytään yhdistämään tästä, että niin kuin tämäkin kaveri, jonka minä perjantaina tapasin, niin vaikka me ei ollut koskaan tavattukaan ja hän oli minun videota kattonut ja näin, niin hän siltikin tiesi minun oikeankin nimen, että hän osasi yhdistää sitten Facebookista minut sitten niin kuin ihan personoida niin sanotusti, että kuka minä olen niin kuin ihan näin niin kuin normielämässä, että mutta ei siinä mitään. Tosiaankin oli mukava oli hänet tavata. Itsekin kyllä pikkusen siinä yllätyin, kun hän oli puhelimessa siinä, kun mentiin siihen pihaan ja näin, ja hän tuli sitten siihen, kätteli minut ja näin, ja sitten hän vaan tokasi kaverilleni, että kyllä minä tämän miehen tunnen, että tämä on Sing-Eelis-79 YouTubesta, niin eihän siinä, monenlaista me siinä poristiin YouTubesta ja kaikesta ja näin, ja hän antoi sitten mulle rahaakin, että tehdä testiä. Vähän oli pientä toivettakin siinä tuli, hänen veljensäkin siihen tuli sitten, ja häneltäkin tuli pientä toivetta siinä ja näin. Niistä kyllä, vai niillä rahoilla kyllä, mitä annoitte, niin niillä kyllä testiä tullaan tekemään tässä, mutta katsotaan nyt, mitä keksitään sitten, että mutta tässä sanotaan nyt, että ihan kohtuu lähiaikoina jonkunlaista testiä niillä rahoilla tullaan tekemään, tai osalla niistä rahoista, ja näin, mutta en minä tiedä, laittakaapa kommenttia, mitä mieltä te olette tuosta anonyyminä kommentoimisesta, ja sitä, että ootteko samaa mieltä siinä, että se on siksi niin helppo laittaa asiatonta kommenttia, että kun sen voi tehdä nimettömästi ja nimimerkin takaa ja ilman kasvoja, että hän kyllä tosiaan tämä henkilö, jonka tapasin, niin teki kyllä hyvin selväksi sen, että hän on niistä pahoillaan niistä omista kommenteistaan ja näin, ja täytyy sanoa, että kyllähän se sitten loppuvaiheessa siinä vähän niin kuin vissiin lipsahti tai yrittikö hän sitten sanoa, että hänen nimimerkki on nyt nykyään tämä,
ja tämä. Mutta sitten kun minä kotiin menin ja kattelin omalta tuolta tai tältä tililtä noita, että kuka sen banaani on milloinkin saanut yleensäkin, niin kyllähän siellä se sinunkin nimimerkki sitten oli ja tälleen, että kyllähän se niin oli, niin kuin siinä vähän puhuttiin, että banaani se on viuhahtanut, mutta sitä minä en kyllä muista, että mitä sinä oikein kirjoitit silloin aikonaan sitten, että alussa kuulemma kommentit oli ollut asiallisia näin, mutta jossain vaiheessa sitten oli ollut vissiin vähän liikaa promilleja, niin sitten oli tullut hänellä kirjoitettua asiatontakin kommenttia, mutta minä en tosiaan niitä muista sitten, että mitä olet kirjoittanut, minä en niitä saa enää näkyviin mitenkään, että näin. Mutta tosiaankin, niin laittakaahan mielipiteitä, mitä olette mieltä. Mieltä tosiaan tuosta kommenttihommasta ja näin. Nyt katsotaan teille, pitää on mielipiteitä, voitta jos jotka teette videoita ja näin, niin ihan jos haluatte, niin tehdä omankin videon aiheesta sitten. Ja sen minä sanon, että minun kanavalle ei kyllä kovin helposti bannia saa. Tietynlainen asiatonkin tai semmoinen asian vierestä menevä kommentointi sallitaan, mutta sanottakoon nyt näin, että taas sitten semmoinen, että jos joka tai usealla kanavalla sama nimimerkki pistää samaa kommenttia vuodesta toiseen ja kuukaudesta toiseen ja näin, niin ei, minä en sitten niitä jaksa kuitenkaan lukia, että tuo pikkupoika, joka meni ohi tuolla pyörällä, niin katsoi taaksepäin melko pitkään tuolla, kun se ajoi ohi, kun se huomasi, että minä kuvaan tässä. Joo, mutta tosiaankin, niin, ja sanotaanko näin, että jos laittaa ihan menee henkilökohtaisuuksiin ja sekoittaa näihin minun videoiden kommentteihin ihmisiä, jotka näihin ei millään lailla kuulu minun läheisiä, ja läheisistä kommentoi, niin silloin kyllä tulee banaani heti ja silloin ei, sitä nimimerkkiä ei tule koskaan vapauttamaan. Näitäkin esimerkkejä on tässä ihan lähihistoriassa ollut ja näin, mutta tosiaankin tähän loppuu vielä se, että vaikka pystytkin esimerkiksi näihin YouTube-kanavilla kommentoimaan nimimerkillä ja netissä yleensäkin nimimerkillä tai ihan niin kuin nimettömästi ja näin, niin kannattaisi kuitenkin aina miettiä se, että siellä on kuitenkin toinen ihminen siellä kommentin tai videon takana, että etkä sinä voi koskaan tietää, vaikka sinä jonkun kommentin laittaisitkin vähän silleen niin kuin huumorisävyytteisesti, tarkoittaisit sen huumorisävyytteisesti tai näin, niin se ei välttämättä se toinen ihminen tiedä sitä, miten sinä sen kommentin olet tarkoittanut, että onko sulla siinä pilkettä silmäkulmassa vai onko se ihan suoranaista vittuilua. Niin kuin toinen voi ottaa sen ihan, vaikka olet tarkoittanut sen huumorisävyytteisesti, niin toinen voi ottaa sen ihan kirjaimellisesti. Sama homma on vähän niin kuin on muutamien tuttujen kanssa puhunut siitäkin, että jos niin kuin viestittelemällä keskustelet WhatsAppissa tai Messengerissä tai näin, niin siitä viestistä et saa niin kuin sitä kuvaa, että millä mielellä se on lähetetty, että saatat jostakin viestistä saa ihan väärän kuvan kuin mitä taas sitten sen, että jos toinen sanoisi sen puhelimessa, että kuulisit äänenpainot ja sillä lailla, niin se on tuommoinen niin luettu ymmärtäminen ja semmoinen rivien välistä lukeminen, niin se on jossakin tilanteessa aika vaikeaa, että se herkästi se menee sitten siihen, että sitä ottaa kirjaimellisesti, että vaikka toinen ei ole sitä tarkoittanutkaan. Mutta joo, eipä nyt läpi sitä tämä enempää, tästäkin tulee 15 minuutin video yli ja minähän en tunnetusti näitä videoita nopeuttele. Ja
En tämmöistä videota nyt oikein voi nopeuttaakaan ja näin, mutta niin, eiköhän tästä tämä pointti nyt kuitenkin tullut ja laittakaapa tosiaan kommentteja tai jos teette videoita, niin vaikka ihan videollakin ottakaapa tämä aihe käsittelyyn, jos siltä tuntuu. Ja tämä nyt oli tämmöinen video, minä en tätä nyt sen kummemmin mitenkään etukäteen paljon miettinyt, että mitä minä sanon. Aiheen nyt vähän päätin ja tälleen ja näin. Mutta oli kyllä tosi mukava perjantaina tavata tämä tosi fani. Sitten niin kuin hän itse sanoi, että hän on tosi fani. Fani, niin mukava oli kyllä tavata ja tälleen. Ja sanotaanko nyt näin, että kyllä sinä nyt voit taas yrittää kommentoida sitten näihin minun videoihin, että katsotaan tuleeko läpi. Ja näin, niin mutta asiallisella linjalla jatketaan kuitenkin. Me on tavattu nyt ja näin ja sun muuta kaikkia, mitä puhuttiin siinä, niin tämmöstä. Mutta eikä tässä tämän kummempia taas. Testejä tosiaan tulee niillä rahoilla, mitä annoitte, niin lähiaikoina. Joo, mutta palaamme asiaan, kun aihetta ilmenee ja eipä tässä tämän kummempi. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.